Golf. Myytit. Minni, mikä onkaan parempi tapa selvittää, onko golf vaikea laji, kun mennä kysymään sitä vasta-alkajilta ja alkeiskurssilta? Totta. Käydäis vähän tsiikaamassa. Lähtee se jo ilmaan. Kerros nyt ihan omin sanoin, kuin vaikeeta tai kuin helppoa se on? Ihan sairaan makeeta. Kyllähän se kyllä se pikkuhiljaa tästä rupeaa lähteä. Makee tunne. No, näyttää ihan hyvältä swingio. Joo, se lähtee ihan suoraan. Tämä oli tosi helppoa. Millä asteikolla? Jos on ykkösestä kymppiä, kuin vaikea? Kumpi on vaikea, kymppi vai? Kymppi on vaikea, ykkönen on helppo. Ykkönen. Wow. No ei se nyt niin vaikee tos sitten. Minni, mitä sä sanot, Minni? Hei, kentälle vaan. Siellä oppii pelaamaan.